Lantion häpyluun liitoksen kohdalla olevaa karvoituksen peittämää osaa sanotaan häpykukkulaksi. Sanotaan häpykukkulaksi. Tästä lähtee kaksi ihopoimua, jotka muodostuvat suuriksi häpyhuuliksi labia majora. Labia majora. Ne sulkevat sisänsä muut ulkosynnyttimet, pienet häpyhuulet labia minora, häpykille klitoris ja emättimen aukon. Ja emättimen aukon. Häpykillinen emättimen aukon välistä avautuu virtsaputki. Emättimen aukon ja perän aukon välillä olevaa osaa sanotaan välilihaksi. Sanotaan välilihaksi. Sulkevat sisänsä muut ulkosynnyttimet, pienet häpyhuulet labia minora, häpykille klitoris ja emättimen aukon. Ja emättimen aukon. Häpykillinen emättimen aukon välistä avautuu virtsaputki. Emättimen aukon ja perän aukon välillä olevaa osaa sanotaan välilihaksi. Sanotaan välilihaksi.